Ei ole mitään turhia tyyppejä paikalla, vaan 5 MMA Seinäjoen jäsentä, jotka saivat lokakuussa mustan vyön. Ja aloitetaan siitä, että mitä musta vyö merkitsee sinulle ja miten tähän pisteeseen on tultu. Ja jos aloitetaan sillä, että oma nimi. Petteri Vuorinen tosiaan. Ja varmaan isoin merkitys on se, että saa sitten myöntää noille muille meidän junnuille ja tietenkin muillekin aikuisille sitten vöitä jatkossa. Et muilla vöillä niitä ei saa myöntää. Matka on ollut 2010 vuodesta, kun aloitti vapaa-ottelu, niin tää on jossain ajan saatossa tullut vaan mukana matkaa ja tässä nyt ollaan. Jaakko Tyni. Ja se, mitä tämä merkitsee, on varmaan tietynlainen vähän niin kuin tunnustus siitä, että on jaksanut täällä käydä ja treenata muiden kanssa ja vetää reeniä ja tuntuu siis sillä lailla ihan niin kuin kivalta tällainen pieni tunnustus ja osoitus siitä, että jotakin on osaakin niin sanotusti. Ja innostus on säilynyt ihan tähän päivään asti, että on perhe-elämää ja muuta harrastaminen joskus vaikeaa tai aikaa vievää, mutta kun on innostusta, niin aina vaan jaksaa käydä. Jouni Leinonen ja samoin, että kyllä se on niinku tunnustus siitä 2012 vuonna aloitin harrastamaan lajia ja viikoittain monta kertaa viikossa tullut reenattua ja käytettyä paljon aikaa tähän lajiin, niin kyllä se on tunnustus siitä. Joo, ja Karhu Hannu. Ja mustavyö sinänsä, no sehän on välietappi meille, mutta kyllähän se kertoo siitä, että jotakin on tämän lajin saralla saavuttanut. Ja niin kuin Petteri sanoi, että saadaan se jatkumaan se homma tässä meidän salilla, eli pystytään myöntämään niitä vöitä ja saadaan kehitettyä hommaa eteenpäin. Katja Säilä ja onhan tää hieno kunniaosoitus niin kuin mustavyön, kun on pitkä kamppailuura takana, että yli 20 vuotta kuitenkin ollut kamppailuurheilussa mukana eri lajeissa ja niin hienolta tuntuu. Paini, nyrkkeily ja ehkä nykyään myös vapaaottelu. Ne ovat monille tuttuja kamppailulajeja, mutta mistä on kyse, kun puhutaan brasilialaisesta jujutsusta? Ja onko se pohjimmiltaan edes kamppailulaji? Siitä otetaan tänään selvää. Päätarkoitus, no lajissa voi voittaa oikeastaan 2 eri tavalla. Eli sulla on tämmöinen pistevoitto, eli sä pystyt kontrolloimaan vastustajaa matossa. Eli sä pääset semmoisiin positioihin, missä sä olet tavallaan niin kuin voitolla siinä tilanteessa. Sitten tämmöinen absoluuttinen tapa voittaa on, että jos vastustaja luovuttaa, eli saat jonkun kuristuksen tai käsilukon tai jonkun luovutusotteen, niin se ottelu päättyy siihen ja vastustaja taputtaa sitten luovutuksen merkiksi. Että se on niin kuin se, sanotaan tämä lajin suola ja henki on niin kuin nämä luovutusotteet, että se on mikä vetoaa yleisöön ja mikä harrastajistakin tuntuu mukavalta sitten voittaa se ottelu luovutuksella. Että se on sellainen selkeä, että silloin on ollut parempi, kun on saanut kaverin kiikkiin. Millainen kamppailu se nimenomaan on henkisesti se, että luovuttaa tai saa sen luovutusvoiton? Se voi aluksi tuntua aika hurjalta, mutta kyllä siinä vuosien saatossa siitä tulee semmoinen peli ja leikki, että se tavallaan tiedostetaan sitten, koska se nivel on semmoisessa asennossa tai että se kuristus on niin syvällä, että nyt on pakko luovuttaa ja siitä tulee sitten niin kuin osa sitä lajia. Sen luovutusottelun tekijästä tai vastaanottajasta tunnu yhtään sitten enää niin kuin omituiselta, että sitä tehdään niin paljon, sitä on niin kuin viikoittain päivittäin sitä luovuttamista, niin siihen tottuu siihen luovuttamiseen ja se tulee niin kuin kaikille harrastajille, että joskus tulee se parempi vastaan, sille ei voi mitään. Tai joskus on itse se parempi ja se taas niin kuin tuntuu ihan kivalta, että aina on se mukava voittaa jossain niin kuin pelissä tai leikissä, että saa nyt pisteen ja oli parempi sillä kertaa. Eli se on ehkä enemmänkin nimenomaan, että se on yksinkertaisesti pakko se niin kuin luovutus yhdessä hetkessä, ei niinkään, että ei nyt vain enää kestänyt kipua. Joo, siis totta kai sitten olen itsekin kärsinyt tästä, että on vähän ego ottanut vallan ja yrittänyt selviytyä siinä lukossa tai kuristuksessa ja silloin yleensä tulee vammoja
Että kyllä se joskus se kilpailuhenkisyys vaan, niin kuin, että haluaa sinnitellä viimeiseen asti. Se, niin kuin, kaikille tulee niitäkin tilanteita, mutta sitten kun niitä vammoja alkaa kertymään, niin sitten se viisauskin lisääntyy siinä. Yleensä sitten näin niin mustalla vielä osaa jo luovuttaa ajoissa. Ja myöskin se luovuttaminen kuuluu myöskin semmoisen kevyenkin treenaamiseen, että niitä luovutusotteita harjoitellaan niin kuin myöskin niin kuin, ei niin kuin tavallaan täysiä kun painitaan, vaan sitten ihan niin kuin kevyessäkin reeneissä tulee lukkoja ja siinä oppii niin kuin tunnistaa ne paikat, koska luovuttaa. Ja se on aina viisasta niin kuin ennemmin tai myöhemmin, koska ne on aika sillä lailla kumminkin tehokkaita suurin osa luovutusotteista, että joku nivel siinä särkyy sitten yleensä, jos ei luovuta. Et siinä pitää vaan niin luottaa siihen harjoituskumppaniin, että se päästään irti ja se on siinä sitten peli pelattu. Onko lajissa pohjimmiltaan kyse kamppailulajista vai itsepuolustuslajista? No vähän molemmista. Hyvin paljon Suomessa keskitytään siihen kamppailupuoleen, mutta on myös aika paljon sellaisia itsepuolustusmaisia juttuja, mitä voi sitten niin kuin omaksua. Ja varsinkin kun tämä prätti päällä jumpataan, niin on aika yleistä, että on sitten jotain, mistä ottaa kiinni, jos tulee niin kuin niitä itsepuolustustilanteita, kun ne harvoin tulee sillä, että sä oot ilman paitaa tai mikä on niin kuin monessa muussa kamppailu-urheilussa se yleisin paikka, että ollaan ilman paitaa, esimerkiksi nyrkkeilyssä painissa trikon päällä. Niin molempia, mutta Suomessa valtaosin tosiaan enemmän painottuu sinne kilpaurheiluun ja kilpailun puolelle. Että ei olla niinkään aina siinä ottavassa osapuolessa, vaan pyritään myös dominoimaan ja myös niin kuin aiheuttamaan sitten sitä kontrollia ja vahinkoa mahdollisesti kisatilanteessa. No, jos haluaa lajin lisäksi harrastaa myös muita kamppailulajeja, esimerkiksi vapaaottelua, niin minkälaista poisoppimista tai eri lajien tasapainottelua se vaatii, että pysyy aina oikeassa tilanteessa, oikeassa lajissa? No ei se niin kauheasti poisoppimista tarvitse, että ne lajit kumminkin tukee toisiansa. Että tietysti niin kuin vapaaottelussakaan ei pysty puvusta repimään, että se pikkasen muuttuu. Se samat tekniikat niin kuin toimii, mutta se pikkasen muuttuu kuitenkin, tosiaan kun ei ole pukua. Ja näin, ja sitten taas kun brassijutsussa ei ole lyöntejä, niin niitä pitää vähän varoa sitten vapaaottelussa, mutta niin muuten. Kyllä ne niin kuin tukee hyvin toisiansa. Että jos lähtee esimerkiksi niin, että omana pohjalajina on brasilialainen jujutsu ja sitten lähtee vapaaotteluun, niin onko se niin kuin eka asia, että pitää muistaa suojata myös ne lyönnit ja potkut? Ja... Joo, kyllä, että kädet kannattaa pitää ylhäällä ja sitten vähän harjoitella niitä pystyjuttuja, että pystyy pystyssä toimimaan. Ja viedä sitten vaan matsimattoon ja kuristaa pois. Se on yksinkertaista. Kyllä. Periaatteessa jos ajatellaan niin kisatilannetta ja muutenkin painia, niin mun pitäisi päästä kaverin jalkojen ohi. Eli se on niinku sellainen niin sanottu taistelutilanne tässä, että Jaakko ei halua mua päästää, se pitää kaardia kiinni, estää käsillä. Ja mä haluaisin päästä sen jaloista ohi tänne sivusidontaan. Ja kisoissa tästä sä saat pisteen. Esimerkiksi jos verrataan brasilialaisen jutsun takakuristusta ja lukkopaineen takakuristusta, niin meillä on nämä puku käytettävissä näin. Mä pystyn tällä kauluksella kuristaa. Tai lukkopainis. Mä tarvin nämä mun kädet. Ja samaten sitten suorituskyydellä on hihoja hallita täällä. Näin. Sitten niitä käyttää näihin kaatoihin. Taas lukkopainissa. Joo, niin melkein nousee sieltä pystyy. Tai jalasta kiinni. Jatkuu tämmösen painitilanteen. Nyt kun on koko porukalla mustat vyöt, niin mitäs tätä ennen on pitänyt tapahtua ja minkälaisessa värijärjestyksessä? Valkoiselta vyöltä lähdetään. Kaikki lähtee sieltä liikkeelle ja yleensä sellainen pari vuotta pitää ainakin reenata valkoisella vyöllä aktiivisesti, että voi saada sinisen vyön. Ja sitten sinisen vyön jälkeen tulee purppura, sitten ruskea ja musta vyö viimeiseksi. Kuinka kauan on lajin parissa täytynyt aktiivisesti olla, jotta se musta vyö on mahdollinen? No, itse olen reenannut 12 vuotta nyt lajia ja keskimääräinen
mihinkä pitää reenata viikoittain monta kertaa ja aktiivisesti, niin sellainen 10-12 vuotta se varmasti on, että mustan vyön saa. Tykkään itse paljon tehdä tätä, eli se säästää voimaa kun tästä saa ottaa kiinni, eli kaverin lieve avataan takihelma tuolta, syötetään se tänne alempaan käteen. Voidaan kääntää kaveri selälle, pistetään polvi tuohon pakin päälle, kontrolloidaan, vaihdetaan toinen käsi tänne liepeeseen kiinni. Ja ote on todella luja, kun se on tuolta liepeestäkin. Sitten voidaan hakea omalla kädellä täältä ristiin, hakea kuristus tähän, tai vielä parempi haetaan kaverin käsi tähän ja oma rinta siihen päälle. Sitten paino päälle. Nyt olette tavallaan siinä mustan vyön ensivaiheessa ja tästä sitten eteenpäin on vielä ensimmäinen ja toinen ja kolmas ja neljäskin aste. Mitäs se vaatii, että sitä kohti pääsee? No joo, tämähän ei todellakaan lopu tähän, että vaikka saa mustan vyön, niin oppiminen ei lopu ikään. Että tämä on sellainen laji, että ikä ei voi tietää niin kuin kaikkea lajista ja koko ajan oppii tosiaan uutta. Ja sitten se musta vyö tuo myös sellaista vastuuta opettaa muille niitä tekniikoita. Ja myös nämä liittyy nämä mustavyöt seuraavat asteet siihen, että viedään lajia eteenpäin ja pidetään reenejä, niin se liittyy paljon siihen, että sä pysyt siinä lajissa mukana ja edistät lajia, niin sitten on mahdollisuus saada niitä niin sanottuja mustan vyön korotuksia. Ja kuinka kauan tästä menee, että koko porukka seuraavan askeleen ottaa? No se nähdään, mutta kaikki ollaan aktiivisia vetämään reenejä ja reenaamaan, niin kyllä niitäkin varmasti tulevaisuudessa sieltä tulee. Hyvä. Liikkuu tänne. Askel päälle. Tai sit vaan suoraan. Askel päälle. Lähdetään vaan sorittaa tuolla potkulla. Eli liike. Alkaa. Kun ajattaisiin jalkaa, niin tää ei riitä. Et mä oon sivusuunnassa vähän tänne. Mä oon käännetty koko lantion tänne ja aasinpotku taakse. Mä haluan saada tän reiden yläosa haltuun. Eli ei täältä, vaan koko lantio kääntyy. Ei kunnon potku. Jes, jatketaan eteenpäin. Sama idea, pysäytetään vaan tohon. Mutta nykyään jengi varsinkin ilman pukua on niin vaikea saada niin ylös tuossa painossa. Mä yritän vähän pomppia. Sit. Tiputtaa tonne. Ottaa se ääntöpikki.